Joulukuu 12. päivä 2009. Reissun lähtö. Levyjä olisi täällä, kun vaan joku saas auttaa. Kitaristi Kosti, te Rautamäki käsittelee luuttua. Tää on se oasis. Tää on se oasis luuttu. Kuka on kingi? Rolea kingi. Pateankin. Rakkauden ritarit ratsastaa. Meillä on vauhtia 120 ja täällä vaan liikennevirta menee ohi. Otetaan zoomilla poliisille rekkarit. Poliis. Jos navigaattori on tuolla, niin onks kellä sitä alligaattoria mukana? Ei. Vain pienen hetken rakkaus on lumivalkoinen. Ai, se on simsala, simsala. Pim! Leppari hommassa edin syömässä. Ei näin, ei näin. Nää menee tonne Mustalammen Matin lautaselle tälle. Hoplaa! Hoplaa! Taikatemppu sekin! Aha. Maisteri Tikkamäki saatu Mäkitorniin kouluttamaan Telemark-alastuloa. Telemark-alastulossa on kaksi tärkeää asiaa. Ilmalento ja alastulo. Ilman käsiä, tekniikka. Käsien kanssa. Seuraavana vuorossa numero 3. Meillä on sääntöjen vastainen tarkoittaa ilmaa. Kynttilä! Ei ämpäriin, ei tippattapa! Ja ämpäriin rammeeseen... Vitun kans! Meillä on nähtävissä hyppysuunta ja kunnioitus hyppyrin nokkaa kohde. Niin toinen tulkinta tästä on se, että tässä rastin paikalla sattui kerran kävelemään Pate Nykänen. Eli heiluttamalla tukkaa. Ja sen jälkeen kaikki, jotka tästä kulkevat, niin tekevät niin. Missä me ollaan? Ketäs me ollaan? Mikä tää on? Kuka tää? Ensimmäinen kappale kertoo meistä, nimittäin Kylän Ilviksestä. Miten on söpö poika täällä rumpujen takana? On! Kerrassa! Vai mitä sanoo tytsit täällä paikassa? Tuntee vain kolhut kipunarittain. Samaa lihaa ja verta, me rakastamme toisiaan. No niin. Ihan mukavaa. Verhot on päällä ja tota... Lähestytään simpelle, että täällä on Mari-Liisa Haemailainen, tätä kotoisin, että Pate Nykänen on kanssa niin sama sorttia se Haemailaisen kanssa. Mehän on siis päädytty vuokraamaan tätä meidän Ramia. Meidän Ramia vuokrata Rami-Rami-Rami-Rami-Rami-Rami-Rami-Rent. Ihan kohtuullisen hyvännäköisille naisille. Noittotarkoituksia. Noittotarkoituksia. Keikan loppukommentit tulee. No
ihan yksi kaksi rupes puhalluttamaan. Käytiin koulussa, hävittiin yksi kaksi vieraspeli siellä ja puhalluksella sen päätetään. Tekniikka keräsi, niin tällä kertaa tällainen reissu. Mutta näin se on lähtenyt liikenteessä tästä